Ülenmez, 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 ülenmez. Come on!
Ottakaa se selusta, jos ei muuta.
Jalka tos elosta, jos nää melkka mies mies! Topparit kan seuraa Jasso, sit selusta. Topparit kun seuraa. Vielä! Selusta!
Znači, Vuj, ajde. Ej, ja. Joel! Joel! To je tvoj! Tu sit pa, tu je, samo se kretat, samo se kretat, tu kako je to, tu alemas, tu alemas. Jan, Jan, lahan teta, lahan teta. Ero, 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 Kysy vaan keske. Jäädy, jäädy, siitä.
Thank you.
niistä joka kerta, se tuplaava. Volka, anna niin, koko paikka, anna niin. Jaso, ekassa aggressiivisesti. Jatka nopeasti! Pyllistä ja! Ota uusi otteen, Juho! Hyvä, hyvä, hyvä. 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 Hyvä, hyvä
Thank you.
Veto ja. Veto ja yhtä ottanut näin. Pelaa jätkö! Matia! Ilman taukset palloa ajat! Vielä! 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 Vielä!
Volka, Kadro, keskemä! Volka, keskemä, keskemä! Reilusti keskemä! Mitä tuomari katsoi? Kosse, mitä soi? Sinne alas! Mikä on epäonnistunut?